No niin, moikka. Mä olin just menossa tähän poimimaan varmaankin viimeiset yrtit, mitä nyt tältä kesältä saan poimittua, niin huomasin, että mulla on aivan liian pieni astia, niin piti hakea tämä kori, mikä mulla tässä nyt on mukana. Ja niin, näitä mitä yrttejä nyt vielä tässä voi kerätä. Aloitin tässä tosiaan jo tämän persiljan osalta, mutta siis tätähän on tässä tosi paljon. Niin päädyin siihen, että mä kerään tähän astiaan timjamin, koska se on niin pientä, se pieni lehtistä, että sitä mä en voi oikein tuohon isoon koriin laittaa muiden sekaan, mutta muuten niin mä pistän sinne vaan kaikkea. No niin, tässä on nyt aivan valtava määrä persiljaa. Enemmän kuin kukaan ihminen tarvii. Mä en todellakaan tarvi näin paljon persiljaa, mutta mä en edes ottanut kaikkea. Mutta että näillä mennään. Se on aina kiva, kun on enemmän kuin tarvii, koska sitten on ainakin riittävästi. Ja sitten voi antaa muillekin, jos on joku, joka tarvii persiljaa. Persilja on siitä kiva kasvi, että se on 2-vuotinen ja siitä syystä niin kun mä oon nämä kylvänyt tänä vuonna, niin ensi vuonna tulee vielä itsestään persiljaa. Otetaan vähän tätä ruohosipulia kanssa tästä. Ruohosipulia mä en käytä kovinkaan paljon kuivattuna, niin sitä mä en tarvi paljon. Mutta kun sitä kerran on, niin on sitä kiva kerätä sitten. Tässä mulla on lipstikka. Se on voimakas makuinen ja tämän sain nyt tänä vuonna naapurilta ihanasti tämän taimen, koska heillä on sitä ollut isompi mätäs jo jonkin aikaa. Niin tämähän on myös monivuotinen yrtti Suomessakin, joten tää on hirveän kiva. Tää on todella voimakas makuinen, niin otetaan tästä ihan vaan jokunen tällainen lehti. Näyttää aika paljon selleriltä, muistuttaa selleriä ulkonäöltään, mutta maku on kyllä ihan omanlainen. Ja otetaan tätäkin, se sopii kaikkiin patoihin ja sellaisiin. Niin tämmöiset monivuotiset yrtithän on aivan loistavia ja itse asiassa myös ruohosipuli on monivuotinen ja taitaa olla niin, että nyt ne mitä mä tänään kerään, niin on kaikki lukuun ottamatta tuota persiljaa, niin monivuotisia. Sinne vaan lipstikka. Sitten otetaan lisää minttua. Tässä mulla on omenaminttu ja mä aion nyt pistää kaikki mintut samaan, vaikka vois ottaa erikseen tuoksu tämän omenamintun ja sitten tässä on ihan joku tavallinen minttu, piparminttu ja sitten mulla on vielä sitä suklaaminttua, niin kerätään niitä kaikkia. Ja näitä mä käytän teehen. Ne on monivuotisia ja siksi ne on niin ihania. Ja tässä itse asiassa tämän lipstikan vieressä, tässä oli lipstikka, niin tässä on sitruunamelissa. Ja sekin talvehtii yleensä Suomessa oikein hyvin. Se on samaa sukua kuin mintut, mutta sehän on eri makuinen, että siinä ei sitä mintun makua ole, mutta samaa perhettä ja sen näkee tästä kasvutavasta. Monivuotinen, niin otetaan myöskin sitä. Mistä tuolta leikattaisiin? Jos leikkaa jostakin haarasta, niin sittenhän se vielä jatkaa sitten kasvua. Ja jos kelit sallii ja on hyvät ja lämpimät, niin sittenhän tämä vielä jatkaa niin kauan kuin on valoa. Mutta se valon puute on yleensä täällä kyllä meidän leveysasteilla sitten se, mikä lopulta pysäyttää kasvun. Että vaikka tulisikin mietotalvi, mitä nyt vähän ilmeisesti lupaillaan, niin siltikään kaikki ei, tai oikeastaan mikään ei enää kasva sitten, kun päivät on liian lyhyet ja valoa on liian vähän. Joku ötökkä tossa.
Nyt mä en halua ihan tyystin viedä tästä kaikkea, että se jaksaa talven yli. Siinä nyt sitruunamelissa ja sit mä haen minttua. Raakasti vaan poikki, kunhan sinne jättää sitä vartta niin, että ne saa sitten jatkaa kasvua. Ai, tuolla joku. Noin. Siellähän vielä kerää pitkän talven varalle. Tältä näyttää nyt kamomilla. Ei enää oikein mikään kaunistus. Tuoksuu edelleen tosi ihanalle, kun sitä koskettaa. Mutta mä annan nyt näiden siementää tänne ja toivon, että ensi vuonna tulee niin sanotusti itsestään sitten lisää kamomillaa tähän samaan paikkaan. Ja tuossa on sitten sitä toista minttua, jonka mä nyt otan myös. Suklaaminttu. Näkeekö tässä? Se on vähän tummempi tämä varsi. Ja tämä oikeasti tuoksuu suklaalle ihan eri tavalla kuin joku muu minttu. Niin tämä on siitä kyllä ihana. Mutta menee nyt kaikki mintut. Mulla menee samaan pakettiin. Se on vaan helpompaa. Ja mulle se on ihan riittävä, että mulla on minttuja samassa paketissa. Mutta kukin tyylillään, jos haluaa laittaa ne erikseen, niin sitten laittaa. Ehkä ensi vuonna. En tiedä. Ihan hyvä, että hain tämän korin. Ei olisi kyllä millään mahtunut tähän. Nyt mennään hakemaan sitä timjamia. On niin pienet lehdet, että mä teen vaan tämmösen parturityylisen leikkauksen tähän, että mä leikkaan nämä uloimmat lehdet. Ne on niin tosi pieniä nämä lehdet, niin annan niiden tippua suoraan tänne astiaan, kun mulla on tämmönen paikka tässä, että ne voi vaan tippua alaspäin. Timjami on sellainen, mitä mä rakastan käyttää melkein kaikissa ruuissa. Sehän edistää ruoan sulatusta ja antaa tosi hyvin makua ja on semmonen myös kaunis, kun sen pistää tämmöisen oksan pistää johonkin, mutta mä tuun kyllä nyt ihan kuivattamaan kaikki. Timjamihan on myös monivuotinen ja se on ihana kasvattaa siksi, koska se aina tulee takaisin ja timjami pysyy, se on ikivihreä, niin se pysyy vihreänä siellä lumenkin alla ja se on siitä tosi mahtava, että jos sä tiedät missä se on sun pihalla, niin talvella vaikka on lunta, niin sä voit raapia sen lumen pois siitä päältä ja sitten sä löydät sieltä vihreätä ja tuoretta timjamia, jos sä vaan pystyt. Mulla oli monta vuotta sellainen mätäs, että sieltä mä hain aina mun timjamit, mutta sitten yksi talvi se kuoli ja nyt mä oon yrittänyt saada uutta mätästä. Mulla on tuo yksi tossa, mutta sitten tänä kesänä on kylvänyt uuden tuonne mun laatikoihin ja mä toivon, että se lähtisi siitä niin, että jatkossa mä voisin sieltä käydä hakemassa talvellakin tuoretta. Onhan se aina aivan eri juttu, kun saa hakea tuoretta varsinkin keskellä talvea. Mulla on kasvihuoneessa rosmariini. Rosmariinihan on Etelä-Euroopassa monivuotinen, mutta meillä
No ei ollenkaan monivuotinen. Mä menen toisesta päädystä sisälle, koska muuten joutuu kävelemään kaikkien tomaattien ohi. Rosmariini ei ole meillä monivuotinen, ei niinku millään. Mutta jos sen pistää ruukkuun, niin sen voi yrittää talvehtia sisällä. Ja mulla on yhdessä ruukussa rosmariinia ja sen mä yritän talvehtia, mutta mulla on myös täällä kasvihuoneessa yksi, minkä mä aion nyt leikata ja kuivattaa. Joo, se on täällä tomaattien alla. No. Ihan vähän vaan roikkuu nämä tomaatit maassa täällä. Mutta rosmariini oli nyt se tämän päivän täällä. Wihi! Rosmariini sopii hyvin liharuokiin, varsinkin lampaan lihaan, porsaan lihaan ja voin sanoa, että vuohen lihaan. Niin, leikataan täältä. Ihan vaan vähän hankalaa, mutta... Ja ihan vähän vaan muurahaisia tuossa mun puhelimen päällä, mutta mikäs siinä? Täältä tulee kivasti rosmariinia. Rosmariinihan on niin vahva mauste, että yrttimauste, että sitä ei tarvi kovin paljon. Mä uskon, että näillä pääsee ihan hyvin alkuun, jos ei muuta. No, tuohon vaikka. Okei. Sitten vielä jotain. Hello, tässä olisi humalaa. Näitä voi vielä poimia niin kauan, kuin eivät ole ihan ruskeita siinä. Niin. Vähän on siinä rajalla. Onko sä jo poiminut niitä paljon? Kyllä. Tai oikeastaan mun mies on poiminut niitä. Sitten mulla olisi täällä auringonhattu, Echinacea. Mä tein siitä viime vuonna... Punahattu. Punahattu, anteeksi. Viime vuonna tein itse tehtyä tinktuuria. Se on tosi hyvä. Ehkä ei maultaan, mutta teholtaan. Joo, ei maultaan. Itse en niin pidä, mutta mieheni tykkää siitä. Hyvä niin. Mm-hmm. Nyt mulla on niinku 2 eri paikassa näitä. Mutta tässä esimerkiksi voisi ottaa koko tämän pään. Ne on tosi korkeita. Joo. Tai sitten vaan näitä, ne on niin jämäkkäitä. Sakset vois helpottaa. Vois. Mä otan nää. Näistä lehdistähän vain tehdään se tinktuuri. Voi varmaan tästäkin tehdä. Mä oon pistänyt koko homman sinne. Ootko? Oon. Koska mä olen laiska tänä vuonna. Mä oon laiska, niin mä otan vaan kaiken. Kato. Joo, en taida ottaa ihan kaikkea, koska ne on niin kauniit. Näitä voi myös katsoa vain ja nauttia siitä kauneudesta. Sakset olisi kyllä ollut ihan jees. Oh no! Nyt tuli koko... No, sä saat sitten lehdetkin siitä, koko siitä varresta. Katso, Nyt olisi voinut saada vähän juurtakin. Sehän on ihan yhtä käyttökelpoinen. Mutta sitä vaan harvoin raskii ottaa. Mutta nyt sulla olisi tässä pieni juurenpala. Ota nyt kaikki. Otan koko tämän. Siihen se menee. Nyt mä pidän kiinni tästä, ettei... Pauts. Se on tosi kova tää. Se on kuin pieniä neuloja. Kyllä. Tosi kaunis. Kato. Vain näin. Tuossa on yksi, joka on jotenkin vaalea nyt, kun se on aukeamassa. Onpa Tämä? nätti. Joo. Joo.
Onko sulla nyt kaikki yrtit, mitä sä haluat kerätä? Melkein. Mä voisin kerätä vähän lisää näitä kehäkukkia. Tämä on vähän huonossa kunnossa, mutta otetaan sitten täältä. Oi, ihana kun on näin eri värisiä. Joo, ne on tosi nättejä. On. Sulla on nyt tämmönen kukkasato sun tämän päivän nämä On. viimeiset yrtit. Mä otan koko kukaan. Voi miten kauniit värit tässä. On. Kassas. Otetaan vielä tuo ihan vaan sen värin takia. Noin. Noin. Oi. Ihana. Nyt ne sitten kukkii. Olen ottanut kyllä sisälle jo maljakkoon näitä, mutta aika myöhään ne tänä vuonna nyt sitten kukkii, mutta onneksi on näin lämmin ja ihana, että ne vielä selviää täällä. Vaikka melkein kaikki muu rupeaa olemaan vähän väsyneen näköistä. Mutta daaliat ne jaksaa. Lipstikka sopii ehkä tänne. Tuo on lipstikka. Tästä tulee nyt vähän tämmönen enempi sekoituslaatikko. Ja sitten täällä oli tämä ruohosipuli. Noniin. Okei, sain vihdoinkin kaivettua nuo sitruunamelissat tuolta pois. Nehän oli mennyt ihan sekaisin näiden minttujen kanssa, mutta nyt ne on tuolla alla, niin kuin missä niiden, no, että ne ei ole samassa paikassa. Elikkäs tuolla sitruunamelissat sai mennä tänne näiden muiden kanssa, jotka on vähän enemmän erilaisia. Ja sitten mintut täytti tämän kyllä ihan täysin, niin pitää vielä löytää tälle persiljalle joku paikka, koska sitä on ihan todella paljon. Ja mulla on vain 2 tällaista koria. Mutta ei siinä sen kummempaa kuin, että no voihan se jopa tässäkin olla, jos käy vähän möyhentämässä tätä silloin tällöin, että kaikki pääsee kuivumaan. Ehkä se saa olla siinä. Ja sitten tässä meillä on timjamit. Niin, siinä ne nyt sitten kuivuu. Taitaa olla tämän kesän viimeiset yrttien keruut. Nämä punahatut niin sopii tosi hyvin teeksi. Mä oon tykästynyt tähän niin kuin teen muodossa, niin mä kerään näitä nyt teeksi, sekä kukkia että lehtiä. Juuret toimii myös, mutta en halua kaivaa niitä ylös sieltä, niin mennään nyt näillä kukilla ja lehdillä vaan sitten. Jeps, siinä on nyt Siinä. Oli muunan viimeiset yrtit ja mun on tuolla jo kuivumassa, niin hyvä meille. Hyvä meille, joo. On ollut paljon hommaa näiden, tai siis sadonkorjuun. Sadonkorjuu, mutta se ei ole edes valmis. Ei niin kuin lähimainkaan ole valmis, No, mutta nyt taitaa olla kyllä viimeiset yrtit kerätty. Ja niin, no. Se on toisaalta vähän haikea, mutta toisaalta ihanaa. Joo. Niin. Suuri helpotus. Joo. Niin nyt sitten vaan kohti seuraavaa sadonkorjuu juttua. Se ei lopu kesken tässä ihan vielä. Ei. Vaikka onkin jo syyskuu. Jes, nähdään Nähdään. viikon päästä. Moi moi.